niin isä sitten tuli huonolla voimilla katsomaan, kun ei minulla ollenkaan tuu sinne kortteeriin. Ja sitten minä pääsin kotiin, että jollakin lailla sitten mitä nyt syömme, se leipäannospas samoin, että isällä. Mutta siitä alkoi sitten isän meno. Se oli ihan houreissa ja talonväki moitti, että kun se yöllä örisee, että ei saa nukuttua. Isä silloin sanoi minulle, kun oli vielä tolallaan, että jos minulla olisi tämä pää, niin minä lähtisi Kuivasmäestä mihinkään maailmalla. Hän olisi kotona. Ja houreissaan sitten söi Suomen silakoita. Ei sen parempaa herkkua kuin silakoita. Se oli säädekin polveen asti turvoksi. No, se oli niin kuin pinnanalaisia verisiä haavoja. Se oli ihan pussillaan silmänalustat ja kasvot ihan pöhötyksissä ja kädet ja kaikki. No sitten kun se oli veljen luona toisella puolella joku, kun veli oli sellaisessa työssä, että hoiti työpaikan hevosia ja asunto oli siellä ja haki isän sinne ja sinne kerran oli isältä tullut loppu. Se oli huutanut hirveästi ja sitten oli tullut loppu ja sitten veli tuli minua hakemaan ja että nyt pitää laittaa isän hautaan ja yksi vanha venäläinen ukko seti laudoista kirstun. Sitten vietiin se yön pimeässä sen Leviäjoen halki. Veljen piti yksin soutaa ja se ruumis kirstui siinä ja kova virta ja pilkkosen pimeä. Se oli ihan sattumalta, me päästiin sen mökin kohdalla. Se oli ihan niin kuin olisi johdatus ollut. Päästiin sille kohdalle ja sinne mökille, että oli jonkinlainen tuikku sitten. Ja minulla on kysytty, että eikö minulta kammottanut. Ei mitään kammoa muuta kuin se kalvava ikävä. Ja aamulla sitten, kun päivä valkesi, niin veljen kanssa, niin minä pyyhin isän ruumiin ja laitettiin puhtaat valkoiset alusvaatteet päälle ja jotakin sitten pieni tyyny pään alle ja karistettiin sen puuarkun niin kuin voitiin ja taas sitten soutamaan yli joen takaisin sinne. Siinä ei ollut mitään seremonioita. Haudan kaiva oli sitten kaivannut haudan ja sitten oli siinä mukana ja sen verran oli meitä, että sitten saitiin isän arkun hautaan laskettua. Ei mitään puheita, ei mitään, enkä minä voinut itkeäkään, minä ollut niin kuin päähän lyöty. Ihan turtana. Eikä sitä ikinä sieltä löytyisi, vaikka siellä tulisi olemaan. Ja sitten sen jälkeen ei ollut pitkä aika, kun niitä tultiin miehiä, jotka eivät armeijan kelvanneet. Niitä tuli sotamies hakemassa pistimet tai upseeri, mikä hän oli, niin pistimen kanssa, että vietiin niin kuin vankia sinne Tseljabinskin kaupunkiin maan puolustustöihin. Mitä rankkoja työtä tehtiin. Teetettiin ja siellähän niitä kuoli joka päivä kun kärpäsiä, kun ripulit tuli ja mitä kaikkia. Että sitten, jotka palasivat sieltä elävänä, niin nuoremmat miehet, niin ne sanoivat, että siellä oltiin häijynä, jos ei pystynyt työhön. Tuupittiin ja sitten ne dynamiitilla kaivottiin iso kuopat, jonka sitten heitettiin joku lappu isoon varpaaseen, niin sitten otettiinko vaatteetkin pois päältä, mitä oli, niin se isoon kuoppiin. Sellaisessa minun väli on jossakin. Tuntematon hauta. Nythän niitä kaivetaan kaikkia esille, mutta ei niitä kaikkia ikinä voi. Parhaiten ne suomalaisia sotilaita nyt etsivät.
Ja niitä on pitkin Karilan metsiäkin. Minäkin muistan yhden tapauksen, kun Vilka-nimisessä paikassa, niin siellä löydettiin 3 luurankoa metsästä ja niillä oli suomalaisten sotilaiden sinellinriekaleet ympärillä. Kenen sitten poikia tai miehiä ovat, se jää arvoitukseksi. Eihän niitä haudattu siellä. Ei se ole ihme, että minulla on niitä, aina niitä painajaisunia. Minua on aina niin kuin eksyksiksi, enkä löydä kotiin ja eikä ole työtä, ei ole ruokaa, eikä ole asuntoa, niin se on jäänyt veriin. Mutta nyt sinä et enää tarvitse työtä ja sulla on asunto, mukava asunto tässä ympärillä. Mutta missä vaiheessa kerroit tuossa isäsi kuolemasta ja tuosta hautauksesta? Missä vaiheessa velipoikasi, kerroitte tuossa velipoikasi lopunkin, mutta missä vaiheessa velipoikasi vietiin? Olitko sinä näkemässä, kun hän lähti? Ei sitä, sen verran, että hyvästeltiin. Siinä ei ollut kuin muutama kuukauden. Kun isä kuoli 42 syksyllä syyspuolella, niin että oli ehtinyt täyttää 63 muistaakseni. Kun isä oli syntynyt 79, niin 63 oli ehtinyt täyttää, niin ei se ollut kuin muutama kuukausi, kun veli vietiin. Eikä ikinä enää kuulunut mitään. Ja jotka vanhemmat miehet palasivat sieltä, niillä oli kaikilla tuberkeli, ne kuolivat tuberkeliin. Kun siviiliäkin ihmisiä kuoli paljon tuberkeliin, minun ystäviäkin kuoli. Elli Kuivasmäki, sulta kuoli isä, kuoli velipoika, äiti oli täällä Suomessa. Sinä olit yksin. Miten se aika kului? Ystävien tuella työtä tehdä, milloin mitäkin. Sen verran, että sai aina päivän iltaan. Niinhän se menee nytkin, vaikka eri merkeissä. Mutta tuo paikka, missä vietit... Sai mitä käteensä sanoi. Sitä evakointireissulla oppi syömään nokkosia, saviheiniä ja pelloilta keväällä niin paleltuneita perunoita. Niistä paistettiin jotakin kakkoroita kuivalla pannulla mutta kyllä siellä Uralilla kuoli yhden tapauksen. Äiti ja poika kuolivat, kun ne oli pellolta ottaneet keväällä jyviä ja tehneet niistä ruokaa. Siinä oli jotakin saastetta ollut, kun niillä tuli sisäinen verenvuoto, johonkin ne kuolivat. Että onneksi meikäläiset säästyivät siitä. Oletko koskaan kartalta katsonut, kuinka kaukana tuo Uraali, kun puhut Uraalista, niin kuinka kaukana se oli siellä sisämaassa? Kyllä se oli kaukana vielä, kun ei ole Venäjän karttaa. Kyllä minä voisin näyttää sen reitin, mitä me vietiin, kun se oli yksi kaupunki Jaroslavi, sitten Kazan. Mutta kyllä pitäisi olla Venäjän kartta, mutta minulla sitä ei ole. Kyllä se oli ajatellut kuin kuukauden reissu. Aina vain vesiteitse nukkumatta ja mitä nyt leipää jyrsi. Ja ei ollut yksinkertaisesti paikkaa minkä oikaista. Isä istua näkytti meidän kirstun päällä ja tietysti ajatteli ajatuksia ja huononemistaan. Ja ei ollut peseytymismahdollisuutta, mutta kun antaa täitten sieltä. Ihmisiä kuoli, vanhuksia, lapsia kuoli matkalle. Mihinkä sitten haudattiinko. Yksi Hannula-niminen mies vanha mies, niin se jäi matkan varrella. Se oli mennyt torille hakemaan jotakin ruokaa ja myöhästyi siitä laivasta, niin sinne se jäi sitten. Mitä sitten tapahtui? Tuskin oli kielitaitoakaan, että olisi pärjännyt. Se oli raakaa elämää. Ja nuo vuodet siellä Uralilla, kauanko sinä olit siellä sitten? 44? 41 ja 44. Minä olin sitten loppujen lopuksi ompeluverstaassa töissä. Minkälainen verstas se oli? Se oli
Leningradin juutalainen, jolla oli ollut Brudno-nimenen, jolla oli ollut Leningradista, oli kenkatehtä. En tiedä, mikä hän sitten siellä oli. Mutta sitten hän perusti sinne ompelun ja suutariverstaan saman rakennuksen. Ja meillä oli hyvä Singer-kone, semmoinen New Yorkista ostettu, jolla voi nahkaakin ommella. Ja sen livulla minä pääsin siihen sisätöihin. Sen verran oli, että se pieni palkka ja sitten oli se työläisen leipäannos. Ei mitään muuta. Se oli se pieni annos suolaa ja tulitikkuakin kuukaudessa. Oliko se 2 askia tulitikkoa ja sitten oli se 400 grammaa suolaa. Ei mitään muuta muonitusta. Mitä vaatteilla nyt vaihtoi perunoita. Minäkin vaihtoin sitten loppujen lopuksi, että minä sain siemenperunaa ja maahan vähän ja syödäkseni, niin minä vaihtoin äidin tekemän punaisen silkkipuvun. Että minä sain siemenperunaa, että meille kynnettiin sitten semmoinen ihan karkea kyntö, minkä saatiin sitten istuttaa perunaa. Minä sitten koitin lapiolla vähän möyhiä, mutta en minä jaksanut, että muuta kuin pistellä ne perunat sinne. Ja kyllä niitä tuli sieltä, että minä sitten pikkukärryllä ja kopalla hain niitä pois, mutta niin, siellä oli niitä miehiä työarmeijalaisia, jotka sitten varastivat nälkäänsä. Ortodoksikin se oli viljavarastona. Oli se raakaa elämää. Siinä oli semmoinen, joo, se peruna, mutta se oli muuten valkoinen ja kun on nälkä, että kyllä sitä on tyytyväinen, kun on pelkkaa peruna, mutta jos ei ole leipää edes, kun on peruna, niin mutta se, minkä isä sekin tuli rupeaa ällöttämään. Metsikossa. Kun ihan rasvat siihen on enää haudattu, paljon. mutta kyllä sekin on varmasti on kirkkona. Miten Kyllä sä siellä pääsit koittivat ihmiset Uralilta pois? Mikä sen missäkin paikan asui nimi nyt kokoon. olikaan? Kerran me Viljae. kokoonnittiin Miten sä pääsit pois yhden sieltä? miehen luon, joka Meidät osasi haitaria vietiin soittaa. sitten Ja oli jonan, sitten tuotiin hakemaan grammofoni junateitse. semmoinen kannettava. Ja 44 sitten, kun suomalaiset levyjä olivat Karjalasta soitettiin ja perääntyneet. koittivat vähän naisparissa tanssia. Ja Että sitten taas niin Se sinne oli Loijärvelle kolhoositöihin tekemään mitä käskettiin. Ja siellä sitten sanottiin, että kuukausi annettiin leipäkorttiin ja sitten sanottiin, nyt sitten kolhoosi ruokkii, kun teette työtä. Ei muuta kuin leikkaamaan viljaa, ei minulla ollut ikinä sirppiä ollut kädessä. Ja sitten kerran minä leikkasin tuon pikkusormin, siinä on pikku arvi, mutta ei tuskin näin, niin kerran sitten leikkasin tuosta ja ei muuta kuin sitoa taas leikkaamaan ja pikkuhiljaa sitten niin nolastelin, sain niitä kuhilaita ja sitten metsästä haettiin ruokaa, marjoja ja sieniä, jota minä olen täällä sitten enää etsin. Heli Kuivasmäki, näkyykö ne sodan jäljet siellä kolhoosilla? Oliko ne 4-5 vuotta? Oliko sota runnellut niitä? Sitä Uralilla. Ei vaan siellä Karjalassa sitten, kun tulitte Kyllä, takaisin. se oli, kauppahalli oli hävitetty. Silta oli hävitetty, mutta niitä oli uudelleen rakennettu, että sitten siinä oli Kiirovin, mitä sanotaan Kiirovin torille, joka on päätoria sinne järvelle päin, niin siinä oli iso ortodoksi kirkko kanssa, se oli hävitetty tykkänään. Siihen paikalle sitten rakennettiin sellainen kulttuuritalo. Ja siinä paikoilla on nyt sinne venäläinen draamateatteri, niille paikoille on rakennettu. Ja sitten on mikä oli ennen venäläinen teatteri, se on suomalaisena teatterina. Jonka sitten koittavat karjalaisia ja muita opettaa. Eihän niitä suomalaisia on niin paljon jäljellä, että niitäkin on näyttelijöitä kuollut. Sanoit tuossa, että kun silloin 44 palasit takaisin kolhoosin töihin, että kolhoosi elättää teidät. Elättikö se? Ei. Se oli muutama talo vain siinä pienessä niemessä. Ja kyllä niillä itsellä oli ruokaa, kun niillä kasvoi perunoita kasvoiksi ja koittivat pitää lehmää ja toiset oli jääneet evakuointireissulle, niin
ei meillä kolhoosi